Antti Tuiskulta ja Mad Boyalille piti tulla yhteinen biisi ulos. Ei tuukkaa. Mikä homma? Ja mikä siinä on aika jännittävää? Oskari Onninen kirjoitti Hesariin jutun siitä, miten uutinen tästä biisistä ja teaserit Mad Boy Alin yhteistyöstä Antti Tuiskun kanssa raivostutti Mad Boy Alin seuraajat ja sen takia tämä yhteistyö peruttiin. Tässä jutussa kirjoitetaan, että TikTokissa tästä ei iloittu, tuli paljon kommenttia ja ne oli silleen raivo kommentteja ja osas oli myös seksuaalivähemmistöjä halventava sävy. Babyface-levyyhtiöstä, jossa Mad Boy Ali on, kommentoidaan, että hän jättäytyi tästä biisistä pois omasta aloitteesta. Nyt Antti Tuiskulta tulee yksinään tämä biisi. Tämä on aika kiinnostava juttu siitä, että jos on lähdetty yleisön reaktiosta muokkaamaan julkaisun suuntaa ja sitä, että ollaanko ensin ylipäänsä julkaisussa mukana. Ja silleen, kuinka paljon yleisöt, kuuntelijat, seuraajat voi vaikuttaa asioihin, biiseihin, yhteistöihin. Mitä mieltä?